Se on ainut tapa saada tuloksia. Toisekseen ryhmän tarkoitus ei ole tuomita ketään. Voitte ilmaista tunteitanne aidosti ja tiedätte, että muut ovat tukenamme. Kuka aloittaa? Kertokaa etunimi ja tulos. Minä olen Aaron. Autoni on Holden parina. Ja se on keltainen. Kiitos, Aaron. Tuo ei ollut helppoa. Niin, ole hyvä. Minä olen Adam ja autoni on. Anteeksi, Adam, älä suotta arastele. Autoni on Daihatsu Sara. Puhutaan myöhemmin siitä, millaista on tulla nähdyksi Saramassa. Sinähän olit Peter. Millainen auto sinulla on? Minä olen Peter ja autoni on. Anteeksi, mutta ei kuulu. Se on Suzuki Vitara. Tyttöystävä pakottaa ajamaan siitä. Siinä on tarrat 0 MX 6 sekunnissa piste. Ota rauhallisesti. Tunnen miehiä, joiden Suzuki Vitaran renkaissa on tipi pelikansseli. Tässä on automaatti. Meillä on Kodi Vitara. Toistan Kodi Vitara. En kelpaa kavereille edes juoppopuskiksi. Toistan automaattivaihteinen Vitara. Joudumme lykkäämään tapaamista. Peter tarvitsee pikaista apua. Rauhoitu, Peter. Katso Monaron kuvaa ja hengitä syvään. Miksi hän osti vaaleanpunaisen?